Tiesitkö tämän työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksesta? Työnantajan kuuluu ottaa vakuutus. 80% tutkimukseen vastanneista tiesi tämän. Työnantajan kuuluu ottaa vakuutus, mikäli työntekijän palkkatulot vuodessa ovat yli 1300 euroa. 20% vastaajista tiesi tämän. Työntekijä voi saada korvauksia työtapaturmasta, vaikka työnantajalla ei olisikaan voimassa olevaa vakuutusta. 42% vakuutetuista tietää tämän. Vakuutuksen otteista vain joka neljäs oli asiasta tietoinen. Tapaturmavakuutuskeskus selvitti työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen tunnettuutta ja siihen liittyviä mielikuvia ja ajatuksia. Tutkimuksen kohderyhmänä olivat 18–68-vuotiaat suomalaiset. Osallistuneista vakuutettuja oli 83% ja vakuutuksen ottajia 17%. Työtapaturma- ja ammattitautivakuutus on lakisääteinen vakuutus, joka korvaa työtapaturmista ja ammattitaudeista aiheutuvia tutkimus- ja hoitokuluja sekä ansion menetyksiä. Jos työnantajalla ei ole vakuutusta, tapaturmavakuutuskeskus käsittelee työntekijälle sattuneen työtapaturman tai ammattitaudin korvausasian.